Keskiviikkona ensi-iltansa saa siis tuolla Peacock-teatterissa Musketti, Soturit, Rock, Komedia. Ja siellä on hyvin tämmöinen persoonallinen dress code, joka tämän Muskettisoturien nettisivulla on kerrottu, että bändipaita tai pikkutakki olkatoppauksilla, niin kumman näyttelijä Jukka Rasila itse valitsi, jos menisit sinne yleisöön? Mä muistan, mulla oli silloin kasarina ja mulla oli semmoinen valkoinen olkatoppauspaita vähän. Se oli ihan hirvittävä. Mut miltä tuntuiko silloin, kun sä laitoit sen päälle ja katsoit itseäsi peilistä silloin 80-luvun, tuliko semmonen, että nyt on nyt mulle tuli sellainen olo, että mulla on niin sikamakea olo, että mä otin näihin mun ohuihin hiuksiin pehmennyksen. Mä kasvatin ensiksi mun hiuksia ihan hirvittävästi ja otin pehmennyksen, niin sehän veti tämmöseen ohkaiseen hiukseen niin ihan käkkärän. Mulla oli sellainen valkoinen afro ja mä sain lempinimen Burt Reynoldsin mukaan. Sä esität, Jukka, Muskettisotureissa tällaista Roquefort-nimistä hahmoa, joka on esityksen kovin murhamies, tämmönen liero. No sulla on muun muassa tällaiset näyttävät irtoripset siinä, eikö vaan? Joo. Miten ne muuttaa ilmettä? Saako siitä jonkinlaisen niinku fiiliksen, kun maskeeraa ja laittaa isot ripset, niin eikö ne tuo kasvoihin kuitenkin heti jo semmoisen erilaisen säväyksen? Kyllä tuo, ja sit kun on yläluomi täynnä glitteriä, niin ne kiiltää siellä ja Hetkinen, siis tästä tulee nyt joku drag queen -esitys mieleen, että onks murhamiehellä nykyisin tai siihen aikaan ollut siis glitteriä? Ilmeisesti on ollut, että se on vanha keksintä, glitteriä, että sitä on käytetty jo edellisen vuosituhannen alkupuolella. No minkälaisella äänellä se puhuu, se kreivi? Voitaisko me saada pieni ääninäyte? No se on kirjoitettu sillä tavalla, että se on ulkomaalainen. Että se tuo vähän, että mitähän mulle tulisi äkkiä tosta mieleen jotain repliikkiä. Niin, mä tuun moottoripyörällä siihen ja sanon, kun D'Artagnan tulee mulle höpöttää, niin mä sanon, että miten sä sanoo? Minä naura todella korkea. Minä ei ymmärrä, miten sä sanoo. Okei, kyllä tässä nyt mä ymmärrän ton niinku sen nilkkimäisen kreivin. Nyt tossa ääni antoi ihan hirveästi. Kyllä. Yleäksi iltapäivän vieraana on siis näyttelijä Jukka Rasila, joka esiintyy keskiviikkona ensi-iltansa saavassa Muskettisoturit Rock-komediassa. Ja kumpaan jengiin sä itse kuuluisit, jos nyt ajatellaan noin niinku näytelmän ulkopuolisissa meiningeissä, että jos olisi pop-jengi ja sitten tämmönen enemmän hard rock-jengi, niin kumpi vastaa sun musiikillisia mieltymyksiä enemmän? Ehdottomasti tää hard rock-jengi. Että tossa on niin paljon sellaisia biisejä, joita on itse nuorena kuunnellut, että sieltä löytyy niinku Kissia ja Twisted Sisteria, Alice Cooperia. Siellä on älytön kattaus niinku 80- ja 90-luvun biisistöä, se myös poppipuolelta, että on Madonnaa ja kaikkea mahdollista. Tässä Muskettisotureissa niin sun rinnalla nähdään Suomen ehkä kovimmat naisten miehet. Siellä on Oskari Katajisto ja Veeti Kallio, kaikkien naisten suosikkeja. Niin miten sä meinaat kilpailla fanien suosiosta tällaisten hahmojen kanssa? Tilanne on aika paha nimittäin. On joo, mutta sanotaanko näin, että mulla on enempi hevosvoimia alla, niin ehkä sillä pääsee. Niinku järjetön, tiedätkö, niin sanotusti sapelli vai? Yritti viijata siihen suuntaan. Mä en ihan varma. Mä puhuin tästä moottoripyörästä. Niin sulla on se mulla on jalkojen välissä enemmän hevosvoimia. Siihen kun te yrititte vääntää tämän jutun. No kun en minä jotenkin ajattelin, että se oli jotenkin niin monitulkintainen. Kaikki, jotka on nähnyt Studio Julmahuvi, niin muistaa lusikkatempun. Pystyt sä vielä lusikkatemppuun? Joo, kyllä mä siihen pystyn, mutta mä nykyään teen sitä niinku pillillä tai jollain pienemmällä, että itse asiassa mulla kun on kova flunssa, niin mä itse puhkasen noin tuolta noin. Siellä on vaan semmoset ohuet kalvot, vähän samanlaista kuin et oo pitänyt vähän aikaa korvista, niin se pitää pukata sit läpi. Joo, lääkärin pitää, Jukka, puhkasta se. Ei, kun mulla on luu porattu sieltä, että siellä ei ole olemassa, siellä on väylä olemassa, mutta se menee jollain aina välillä tukkoon, niin sitä tökii jollain auki silloin, kun on kova flunssa ja tunnen, että on poskiontaloissa tavaraa. Niin. Kuulostaa vähän vaarallista, mutta toisaalta ammattilainen kyseessä sinänsä, että mä en saa sitä lusikkaa. Ehkä kotona. Mutta hei Jukka, kiitoksia, että pääsit tänne meidän vieraaksi. Kiitos. Olet kiireinen mies ja kuinka sattukaan, sinänsä tuossa haastattelun alussa sä, Jukka, kerroit, että laulamista vierastat kauheasti, että se on semmoinen, että jos sut haluaa saada vähän tämmöiseen niin kuin kiusalliseen tilanteeseen, niin se on yksi parhaista tavoista, mutta kuule, kun yleensä iltapäivässä on semmoinen perinne, että vieraat lähtee meiltä aina laulamalla, niin mitä sä ajattelit meille nyt vetää sitä? Ihan pieni pätkä riittää, mutta jotain pitäisi laulaa. Voi. Olisiko toi 7 pientä... Mikä tää on? Lumikkia 7 kääpiötä, että aina laulain työtä. Joo, se hei, se on loistavaa. Hyvä. Pistäpäs polkaisen menemään, niin me kuunnellaan.
I'm laulain työtä stee. Se oli noin lyhyt pätkä.